Tervetuloa seuraamaan eBay-tuoteesittelyä, jossa mä kerron vähän lisää meidän tuotteistamme ja niiden ominaisuuksista. Mutta ihan aluksi muutama sananen eBay-vyömerkistä. Eli eBay on 100% suomalainen vyöbrändi ja me olemme kehittäneet vyöt, jotka soveltuvat aivan loistavasti niin vapaa-aikaan kuin kovempaakin työkäyttöön. Yhtenä tekijänä meidän kaikissa vyöissä on se, että olemme halunneet kehittää nimenomaan erittäin kestävän ja laadukkaan vyön, jonka takana myöskin mekin voimme olla 100% ja kantaa sitä ylpeydellä. Meidän oikeastaan eBay-tuoteperhe koostuu 3 eri tuoteryhmästä, eli eBay Shadeista, eBay Classicista ja eBay FR-vyöstä. Ja niistä mä tulen nyt kertomaan teille hieman lisää. Seuraavaksi mä esittelen teille meidän eBay Shade-vyön. Tämä eBay Shade on niin sanotusti mekaanisesti joustava vyö, mikä tarkoittaa sitä, että tämä jousto-ominaisuus on rakennettu tähän rakenteeseen sisään. Ja se puolestaan tarkoittaa sitä, että tässä ei ole mitään kuolentuvia ainesosia, eli tämä vyö, mitä se joustaa tänään, niin se joustaa myöskin 2 vuoden päästä. Eli tämän vyön jousto-ominaisuudet säilyvät koko sen elinkaaren ajan. Myöskin tämä on niin sanotusti, sanotaanko ryhdikkäästi joustava vyö, mikä taas puolestaan tarkoittaa sitä, että jos haluaa vaikka kiinnittää erilaisia työkaluja tai tarvikkeita tähän vyöhön, niin se kantaa ja kannattelee niitä todella hyvin. Eli se ei ole semmoinen niin kuin kumimainen tai kuminauhamainen vyö, mikä joustaa hurjasti, vaan tämä niin sanotusti joustaa ryhdikkäästi. Se, mikä tässä on kanssa hyvä puoli, on se, että tässä ei synny semmoista vaikutelmaa tai semmoista ominaisuutta, että se vyö rupeisi jotenkin rullaantumaan tuolta selkäpuolelta ajan mittaan, vaan tämä pysyy ryhdikkäänä koko sen tuotteen elinkaaren ajan. Sitten muutama sananen tästä meidän vyön soljesta. Eli tämä vyön solki on valmistettu poluamidista. Ja monelle teille ei välttämättä poluamid sellaisena kerro yhtään mitään, mutta monelle on tuttu sana cordura, mitä käytetään erityyppisissä vahvikkeista. Niin cordura on valmistettu samasta materiaalista kuin tämä meidän solki. Eli kyseessä on hyvin kestävä materiaali, joka ei ole moksiskaan niin kylmistä lämpötiloistakaan kuin toisaalta korkeammistakaan lämpötiloista. Eli ei mene rikki kylmässäkään olosuhteissa. Tässä meidän eBay Shadeissa on niin sanottu kiinteä solki, eli tätä solkea ei saa irrotettua tästä vyöstä, mikä taas tarkoittaa sitä, että se pysyy todellakin 100% varmuudella siinä vyössä kiinni. Myöskin tämä soljen pito-ominaisuus vetosuuntaan on erinomainen, eli tämä ei lähde löystymään niin sanotusti käytössä. Tämän eBay Shadein standardipituus on 120 senttiä ja myöskin standardileveys on 38 milliä. Tämän lisäksi meillä on olemassa niin sanottu eBay Shade XXL, mikä on 160 senttinen vyö ja se on irrotettavalla soljella. Eli se soveltuu kavereille tai naisille tai miehille, kellä se 120 senttiä ei riitä, tai käänteisesti, jos 120 senttiä on kovin pitkä, niin sen pystyy myöskin lyhentämään vaikkapa 80 senttiseksi. Eli muuten tämä on täysin sama vyö, mutta tämä on varustettu irrotettavalla soljella. Se, mikä tässä vyössä eBay Shadeissa on kanssa kätevää, on se, että koska tässä ei ole niitä niin sanotusti kuolentuvia ainesosia, niin tämän vyön voi halutessaan vaikka jättää niihin housuihin ja heittää housujen kanssa pesuihin. Eli käytännössä tämä on myöskin ihan laitospesun kestävä vyö. 60 astetta, no problem, kaikki käy. Eli vaikka olisi vaikka arempikin väri, niin jos se tulee likaiseksi, niin ei haittaa, se voi heittää pesukoneeseen 60, niin puhdasta tulee.
Ja se mikä tässä on kanssa hyvä tässä solissa on se, että koska tämä ei tietenkään luonnollisesti sisällä metallia, niin se ei myöskään naarmuta mitään esineitä, että jos miettii vaikka muuttofirmoja tai autokorjaajia, ketkä on tekemisissä helposti naarmuutuvien esineiden kanssa, niin tämä poloamidisolki ei naarmuta sitä kohdetta. Ja se mikä on kanssa esimerkiksi metsästyksessä tai jos miettii muita vapaan toimintoja, niin tämä on erittäin hiljainen tämä solki. Eli tämän saa avattua hiljaisesti, jos miettii vaikka, että olet passissa ja pitää saada housut tai vyö auki, niin tämä on erittäin hiljainen. Eli soveltuu myöskin erinomaisesti siihen käyttötarkoitukseen. Tässä eBay Shade-mallistossa meillä on 10 eri väriä ja sitten meillä on myöskin 2 eri uutta kuosiversioa. Eli meillä on 10 eri väriä, mitkä ovat Maranello Red, tämmöinen Wave Blue, valkoinen, sitten on 2 huomioväriä, keltainen ja oranssi, musta, armeijan vihreä, navy blue, tumman harmaa ja sandy. Eli tässä on ne perusvärit, värivaihtoehdot, mitä meillä tästä eBay Shadeista löytyy. Ja sitä väripalettia on mietitty sen perusteella, että jokainen väri, mitä tässä on helposti yhdistettävissä työvaatetukseen, vapaa-aikaan, erityyppisiin ratkaisuihin. Ja toki, mitä me haluttiin tuoda on se, että vähän niin kuin väriä tähän niin kuin tavallaan työvaatetukseen kanssa, että kivoja pikku yksityiskohtia saat tekemällä, kun käytät vähän eri väristä vyötä. Sitten meillä on nämä 2 eri kuosivaihtoehtoa. Meillä on tämmöinen kuin eBay Star. Tosi kiva, tyylikäs kuosi, jossa on yhdistetty mustaa ja valkoista ja mustaa high visibility keltaista. Vähän erilaisia freshejä kuosivaihtoehtoja myöskin tänne työhön ja vapaa-ajan puolelle. Sen lisäksi meillä on klassinen camouflage-kuosi, jossa on väriaiheena on musta-valkoinen ja sitten tämmöinen niin kuin vähän beige, tämmöinen vihreä vaihtoehto. Klassinen tyylikäs camouflage-kuosi. Se mistä mulla on kanssa tosi ylpeitä on se, että se materiaali mitä me näissä eBay Shadeissa käytetään on 100% kierrätettyä materiaalia. Eli me halutaan omalta osaltaan tarjoa aina sitä ympäristöystävällisempää vaihtoehtoa meidän asiakkaalle. Ja kaikki nämä meidän eBay, on se sitten Shade tai mikä tahansa meidän tuoteperheen vyö, niin kaikki valmistetaan 100% EUn alueella. Mitään ei tuoda kauempaa, jolloin halutaan myöskin minimoida kaikkia muitakin päästöjä ja ympäristön vaikutuksia. Seuraavaksi mä esittelen teille meidän eBay Classic-vyön. Ja me itse kutsumme ja sanomme, että tämä eBay Classic, niin tämä on vöiden aatelija. Tämä Classic on tukeva, joustava vyö ja soveltuu erinomaisesti vapaa-aikaan, on tyylikäs esimerkiksi farkkujen kanssa, mutta myöskin soveltuu erittäin hyvin ihan normaaliin työntekoon ja muuhun vapaa-aikaan. Kuten huomaatte, niin tämä eBay Classicissa niin on metallinen solki, mutta se on hyvä muistaa ja tärkeää tietää, että tämä vyö ei sisällä nikkeliä, eli on hyvinkin allergiaystävällinen. Tämä vyö on käytännössä erittäin mukava töissä, matkalla, vapaa-ajalla ja muissa harrastuksissa. Tämän vyön standardipituus on 120 senttiä ja sen leveys on 38 milliä. Ja tämä on myöskin lyhennettävissä oleva vyö, eli tämän metallisoljen saa kätevästi irti. Sitten voi leikata vyön haluttuun mittaan ja kiinnittää sen uudestaan ja siinä on vyö oikeassa mitassa. Seuraavaksi mä esittelen teille meidän eBay FR11612-vyön. Eli tämä vyö on suunniteltu käyttökohteisiin tai työntekijöille, ketkä joutuu olemaan tai on riski
olla tekemisissä kuumuuden kautta, tulen kanssa tai liekin kanssa. Eli tämä EN 11612 standardi tulee tavallaan EN-normista, joka käsittelee tai joka liittyy suojavaatutukseen, joka suojaa käyttäjää kosketukselta kuumuuden ja liekkeen kanssa. Tämä IBET FR-vyö on 130 senttiä pitkä ja tämä on myöskin irrotettavalla soljalla, eli tässä tämän vyö pystyy halutessaan lyhentämään haluttuun mittaan. Muuten tässä on samat ominaisuudet kuin Shadeista, eli mekaaninen jousto, erittäin miellyttävä ja ryydikäs joustava FR-vyö.